lähdimme alun perin liikkeelle siitä, että terveysasemilla vastaanottotoiminnassa olevat muutokset eivät, tarvitaan uutta ajattelutapaa, miten lähdemme muokkaamaan asioita. Ja tämä oli meillä siinä muutoksessa ohje nuorana, ja tämä on edelleen meillä tässä muutoksen tekemisessä ohje nuorana. Ajattelimme, että miten voimme tuottaa terveyspalveluita vastaanottotoiminnassa niin, että saamme meidän asiakkaan keskiöön. Ja siinä meillä on kehittynyt ja edelleen kehittyy tämä meidän moniammatillinen vastaanottomalli, jossa olemme nostaneet asiakkaan keskiöön ja tuotamme hänelle palveluita, jotka ovat vaikuttavia, takaamme hoidon jatkuvuuden. Ja jotta nykyresursseilla pääsemme tähän, niin olemme kokeneet, että moniammatillinen tiimityö ja sen kehittäminen on oiva väline ja keino tähän tai näiden tavoitteiden saavuttamiseksi. Toisaalta moniammatillinen tiimityö vaatii vahvaa tiedolla johtamista, tiedolla johtamisen välineitä tuekseen, jotta pääsemme systemaattiseen kehittämistyöhön. Kun me lähdimme kohti asiakaskeskeistä toimintaa, niin Keusote oli juuri silloin perustettu ja siinä vaiheessa olimme matkalla kohti tai aloittamassa matkaamme kohti Lean-organisaatiota ja lähdimme tavoittelemaan tätä asiakaskeskeistä ajattelua ja resurssien niukkuutta sillä, että poistamme hukkaa omassa toiminnassamme. Ja niinpä päädyimme siihen, että poistimme ajanvaraustoiminnan hukkana, koska se ei luo asiakkaalle lisäarvoa. Poistimme toiminnastamme jaon asiakkaiden kohdalla kiireelliseen ja kiireettömään, vaan lähdimme siitä kohtaa, että asiakas saa aina oman hoitovastaavan ja hänellä on jatkossa tämä hoitovastaava, joka vastaa asiakkaan jokaisen yhteydenottoon välittömästi. Jotta me pääsemme myös kehittämään meidän resursseja, niin lähdimme jo ennen pandemiaa kehittämään etäpalveluita. Ja tässä voimme kyllä sanoa, että tämä pandemia on toiminut meillä sellaisena muutosajurina, joka on lisännyt näiden etäpalveluita. Ja myös sillä tavalla, että meidän asiakkaat kokevat tällä hetkellä etäpalvelut hyväksi tavaksi tuottaa palveluita ja hoitaa terveyteensä liittyviä asioita. Asiakkaiden asioiden hoidossa ajattelimme myös sitä, että tällainen proaktiivinen työote on sitä hukan poistoa, kun me poistamme asiakkaalta huolta ja murhetta ja meidän työntekijöiltämme ennakoimatonta työnkuormaa sillä, että kun asiakas ottaa meihin yhteyttä ja siinä ensimmäisessä yhteydenotossa emme saa hänen asiansa ratkaistua vielä, mikä on varsin yleistä, niin lähtökohtaisesti niin, että asiakkaan kanssa hänen asiansa hoitava ammattihenkilö on häneen aina jatkossa yhteydessä. Eli asiakkaalle sovitaan, että me olemme sinuun yhteydessä. Eli aiheena on se, että meillä on asiakkaita, jotka palaavat toistuvasti päivystykseen. Miksi niin tapahtuu ja tarvitsevatko he erityiskohtelua? 2014 itse päivystelin paljon Tampereen yliopistollisessa sairaalassa Acutassa ja heräsi kysymys, että tietyt nimet toistuivat listalla. Mä ajattelin, että tämä täytyy kyllä nyt tutkia tarkemmin, että ketä nämä nyt oikein on ja miksi nämä tänne tulee ja mitä nämä potilaat täältä ylipäänsä saa. Ja näin ollen 2015 ja 2016 vuoden aikana mä soitin kaikille monikäyntipotilaille, joita oli yli 1400, ja kävin heidän kaikkien nämä käynnit läpi niin, että luin sairaskertomustekstit ja katsoin muun muassa sellaisia asioita, että mikä se niin kuin tulosyy oli, tuliko potilas lähetteellä, tuliko hän kävellen suoraan ovesta ilman lähetettä, oliko taustalla kaatumisia, alkoholin käyttöä tai jotakin muuta. Ja sitten ihan oma subjektiivinen arvio, eli oliko käynti päivystyksellinen ylipäänsä. Ja siinä arviossa kyllä käytin sellaista maalaisjärkeä, että meistä jokainen tietää, että välttämättä se
korvatulehduksen saanut lapsi ei välttämättä yöaikaan ole se potilas, jonka kuuluisi olla päivystyksessä, mutta inhimillisesti on ihan suotavaa, että sinne päivystykseen kuitenkin voidaan tulla. Eli käytin aika lieviä rajoja sen arvion suhteen, että onko käynti ylipäänsä päivystyksellinen. No, myytti yksi on se, mitä äskenkin tuossa vähän viitattiin, että meillä on tietty osa potilasryhmistä, jotka käyttää suurimman osan resursseista, ja joskus puhutaan 20-80, joskus puhutaan, että 10% käyttää 90% palveluista. Ja sellaisia henkilöitä, jotka kävi päivystyksessä 5 tai enemmän kertoja, niin oli tosiaan noin 1400, ja he muodosti kyllä päivystyskäynneistä 10%. Näin ollen Pirkanmaan väkilukuun suhteututtuna nämä 0,30% väestöstä käytti 10% palveluista. Tämä on 4 kertaa enemmän kuin suhde 10/90. Näin ollen myytti yksi on todistettu vääräksi, se on alikanttiin arvioitu. Myytti 2 on se, että siellä ne monikävijät on joko alkoholisteja tai vanhuksia. Ikäjakaumasta me huomataan, että on kyllä totta, että nimenomaan iäkkäämmät ihmiset käyttävät paljon palveluita päivystyksessä ja siellä vielä sitten ehkä kaikissa muissa ryhmissä ikäjakauma saattaa olla miesten puolella enemmän, mutta sitten yli 70-vuotiaissa niin naiset on niitä, jotka päivystyksessä käyvät. Se mikä on huolestuttavaa, että meillä on kuitenkin alaikäisiä yli 250, jotka käyvät yli 5 kertaa vuodessa päivystyksessä. Näin ollen myytti 2 on todistettu sinänsä oikeaksi, mutta se on liian kevyt arvio siitä, että mikä ongelma siellä taustalla todellisuudessa on. No, myytti 3, palataan siihen aiheeseen, että 10% käyttää 90% palveluista. Niin samoin on helppo ajatella, että samat asiakkaat, jotka käyvät terveyskeskuksessa, ovat niitä, jotka käyttävät myös yhteispäivystystä. Me selvitettiin tämä asia Tampereen kaupungin osalta, ja Tampereen kaupungin terveyskeskuksessa yli 7 käyntiä, eli vähintään 8 tai enemmän, niin tällaisia asiakkaita oli 1500, ja päivystyksessä yli 4 kertaa, eli vähintään 5 kertaa käyneitä oli noin 1000. Ja se, mikä ainakin mut itseni yllätti aivan täysin, niin näistä niitä, jotka käyttivät molempia, eli jotka olivat suurkuluttajia sekä päivystyksen että terveyskeskuksen suhteen, heitä olikin vain 150 tuossa Tampereen väestössä. Selvästi ne, jotka käyttää päivystystä, oli sekä keskiarvon että mediaanin, tai keskiarvon perusteella niin vanhempia kuin pelkästään terveyskeskuksessa kävijät, mutta myytti 3, samat asiakkaat käyvät kaikkialla, on todistettu virheelliseksi. Ja jos me yritetään löytää nämä asiakkaat, jotka tarvitsevat paljon apua, niin meidän pitää katsoa sekä terveyskeskuksessa kävijöitä että yhteispäivystyksessä kävijöitä. Lisähuomiona sanottakoon, että niillä, jotka kävi terveyskeskuksessa paljon, niin noin 7% oli säännöllinen kotihoito. Sen sijaan yhteispäivystys monikävijöillä 31% oli säännöllinen kotihoito ja terveyskeskusta yhteispäivystystä yhteensä molempia paljon käyttävillä 15% oli säännöllinen kotihoito. Silloin jos lähdetään miettimään, että mikä on se paikka, missä näitä yhteispäivystyksen käyntejä voidaan vähentää, niin meidän pitää tuoda tukea kotihoitoon sellaisella lääketieteellisellä tasolla, että siellä pärjätään niiden potilaiden kanssa, ne vastaukset voitaisiin antaa mieluummin siellä kotioloissa kuin sitten yhteispäivystyksessä. Myytti 4, että monikävijä on yhtä kuin monisairas. Ja on varmasti niin, että meillä on myös monisairaita potilaita, jotka käyvät paljon päivystyksessä, mutta enemmän tuli olo kyllä näitä 1400 potilasta ja heidän tarinaansa seuratessa, että se monisairaus ei ollut useinkaan se syy tulla sinne yhteispäivystykseen. Sinne liittyi paljon sosiaalisia syitä, eristäytymistä tai syrjäytymistä, ja luonnollisesti siellä oli ne päihteet mukana. Alkoholin suurkuluttajia niin, että käynnin yhteydessä puhallettiin merkittäviä promilleja, tai käynnin syy oli alkoholin käyttöön liittynyt vahinko,
niin niitä oli noin 30% kävijöistä. Myös muiden päihteiden käyttö nousee siellä kohtuullisen suureksi, ja niin, että osa näistä kävijöistä oli sekä alkoholin että muiden päihteiden käyttäjiä. Mielenterveysongelmat päivystyksessä näkyy, vaikka syy olisi somaattinenkin tulla sinne. Eli mielenterveysongelmia sellaisella tasolla, että ne vaikuttavat potilaan arkeen merkittävästi, niin oli noin 15%. Se, että onko monikävijä monisairas, niin se ei ole ihan yksiselitteistä, mutta onko monikävijä kuoleman vaarassa, niin siihen voi todeta, että on keskimääräistä väestöä merkittävästi enemmän. Tietysti me jo tiedetään, että vanhukset, jotka lähestyy sitten viimeistä elinvuottaan, niin yleensä ovat niitä, jotka myös yhteispäivystyksessä ja muita apuja tarvitsevat koko ajan kiihtyvällä tahdilla. Mutta sitten kun näitä tarinoita kävi läpi, niin kävi myös ilmi, että nekin monikävijät, jotka oli työikäisiä tai jopa nuoria, niin heilläkin on keskimääräistä isompi riski siihen, että jotakin ikävää tapahtuu, ja siihenkin palaan vielä kohta. Subjektiivinen arvio, mun taustani on ortopedi, mutta olen tehnyt paljon tietysti koko ikäni päivystyksiä ja edelleen päivystän yhteispäivystyksessä, niin subjektiivinen arvio tuosta potilasmassasta oli se, että noin puolella monikäyntipotilaista vähintään puolet käynneistä olisi hoidettavissa omassa terveyskeskuksessa tai siellä kotona, jos sinne riittävä tuki, lääketieteellinen tuki kotihoidon avuksi saadaan. Myytti 5 on se, että potilaat saavat apua yhteispäivystyksessä. Sellainen huomio, jonka kävin melkein kaikissa keskusteluissa näiden potilaan kanssa, oli se, että heistä kukaan ei halua tulla yhteispäivystykseen. He eivät koe saavansa sieltä apua, ja faktisesti he eivät sitä sieltä myöskään saa. Mä ajattelen, että nämä monikävijät on ihmisiä, joita tarvisi kyllä kohdella kuin erittäin tärkeitä henkilöitä. He kuluttavat paljon resursseja, ja sen lisäksi, että he kuluttavat resursseja, niin siitä ei ole minkäänlaista terveyshyötyä heille, eikä siitä saada minkäänlaista vaikuttavuutta, ja sen vuoksi heitä pitäisi kohdella eri lailla. Mutta se yhteispäivystyksen työkalupakki ei sovi heidän ongelmiinsa. Eli kyllä he tarvitsevat erityiskohtelua, mutta ei, he eivät saa apua, suurin osa ei saa apua yhteispäivystyksestä. Lisää tarinoita ja lisää lukuja sitten keväällä myöhemmin, mutta nyt tosiaan nämä, mistä nyt kerroin, niin on sieltä Pirkanmaan seudulta Akutan päivystyksen kokemuksia. Ja tosiaan toivon, että nyt sitten toukokuussa meillä on myös valmista dataa täältä Kanta-Hämeen sairaanhoitopiiristä, ja kerron silloin, että käyttäytyvätkö kantahämäläiset päivystysmonikävijät samalla lailla. Kiitos kaikille. Kiitos mahdollisuudesta tulla kertomaan teille ja pieniä maistiaisia otsikolla työkykyä pitkäjänteisellä yhteistyöllä. Ja meillä tässä on taustalla tässä työkyvyn tukemisessa tämmöinen fakta siitä, että osa työttömistä on tilanteessa, jossa heidän työkyvyn tuen hoidon ja kuntoutuksen tarvettaan ei ole tunnistettu. Eli on tämä tunnistamisen ongelma, eivätkä he ole päässeet tarvitsemassa palveluihin eikä oikean etuuden piiriin. Tärkeä asia on keskittyä olemassa olevan työ- ja toimintakyvyn vahvistamiseen ja työllistymiseen edistämiseen. Ja hyvin tärkeää on myös kokemus osallisuudesta, eli ihmisten osallistuminen siihen omien palveluitensa kehittämiseen ja sitten siihen omaan palveluprosessiinsa. Tämä kokemus osallisuudesta lisää hyvinvointia, turvallisuutta, uskoo tulevaisuuteen ja omiin mahdollisuuksiin. Ja me on nyt käynnistetty tämmöinen työkykyohjelma, jota sosiaali- ja terveysministeriö rahoittaa yhdessä työ- ja elinkeinoministeriön kanssa. Ja tässä kunnat ja kuntayhtymät toteuttavat kehittämishankkeita. Ja näissä STM-toimenpidekokonaisuuksissa tavoitteena on tuoda työkyvyn tuki osaksi tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusta, lisätä tuetun työllistymisen menetelmien käyttöä vaikka kaikkein vaikeimmin työllistyvien tukena, myös
vahvistaa ammattilaisten ja asiantuntijoiden työkykyosaamista ja myös tutkia ja seurata sitten tätä kokonaista, eli käynnistää arviointitutkimus interventioiden vaikutuksista ja palvelujen etuuksien yhteensovittamisesta. Eli työkyvyn tukeminen on tämmöinen hyvin monia eri ammattilaisia vaativa kokonaisuus, jota täytyy toteuttaa yhdessä. Ja tätä työkykyohjelmaakin toteutetaan yhteistyössä STM ja TEMin kanssa. Ja tärkeitä yhdyspintoja työkykyohjelmalla on sitten tulevaisuuden sote-keskus, mielenterveysstrategia, ikäohjelma, kuntoutus, komitean uudistusten eteenpäin vieminen ja sosiaaliturvan uudistus. Ja toisaalta myös tärkeitä yhdyspintoja on työllisyyden kuntakokeilut, TYP, työvoiman palvelukeskukset ja ohjaamat. Ole hyvä, Taina. Kiitos, Jarno. Me ollaan sovittu Jarnon kanssa, että mä esitän nyt lyhyesti vain kolme väitettä, joihin voidaan sitten palata myöhemmin toukokuussa. Ensimmäinen väite liittyy siihen, että meidän on opittava tunnistamaan paremmin tuen tarpeessa olevat ja heidän tuen tarpeensa. Ja erityisesti nyt tässä olisi hyvä kiinnittää huomiota monialaista tukea ja palveluja tarvitseviin, jotka itse asiassa oli vähän mun mielestä esillä tuossa aiemmassakin puheenvuorossa. Työkykyohjelmassa me jäsennetään tätä kenttää esimerkiksi tämän neliön avulla, jonka ehkä näette. Siinä pystyakselilla on tuen tarve ja vaaka-akselilla palvelun tarve, ja näin jäsentyy tämmöiset yleiset otsikot, joita me käytetään työkykyohjelmassa, eli yhteisöpalvelut, verkostopalvelut, yhteistyöpalvelut ja sitten lisäksi vielä omatoimipalvelut. No, tästä sitten voisikin siirtyä seuraavaan väitteeseen. Ja ennen kuin mä menen tuohon mun väitteeseen 2, niin mä kiinnittäisin huomiota tuohon kuvioon, jonka näette siinä. Sinne nelikentän keskelle me ollaan asetettu tulevaisuuden sote-keskus, ja sinne sote-keskukseen sitten taas asettuu työkyvyn tuki. Ja sitten vielä ehkä näette siellä tämän ihmishahmon, joka kuvastaa sitä asiakasosallisuuden periaatetta, joka on tärkeä työkykyohjelmassa, ihan niin kuin kaikissa muissakin ajankohtaisissa ohjelmissa. Tämä tarpeen tunnistaminen, joka oli tuossa väitteessä 1 jo esillä, niin tämä on ihan keskeinen juttu työkykyohjelmassa, niin kuin myös vastuullinen asiakasohjaus, johon liittyy sitten tämä työkykyohjelmassa ja työkyvyn tuessa keskeinen tiimi, joka toimii siellä tulevaisuuden sotessa. Ja sen lisäksi mä näen, että myös niin kuin sosiaalityöllä on tässä tärkeä rooli. Jotta sitten niin kun me saadaan aikaan nämä palvelukokonaisuudet ja palvelupolut, niin meidän on tärkeää niin kun ymmärtää, että tässä soten työkyvyn tuessa niin kyse on oikeastaan näiden sote-keskuksen palvelujen ja sit muiden palvelujen yhteensovittamisesta tuolla nelikentällä. Ja tämä väite 2 kuuluukin näin, että itse asiassa valtaosa tuen tarpeessa olevista ihmisistä on jo soten, hyten, työllisyyspalvelujen tai muiden palvelujen piirissä, mutta heidän tuen tarvettaan ei toistaiseksi oikein tunnisteta. Ja sitten siirrytään vielä tuohon väitteeseen 3. Ja siinä me väitetään, että työkykyohjelman työkyvyn tuki tarkoittaa oikeastaan yhteistyötä ja semmoista yhdessä oppimista. Siinä me ajatellaan, että tavoitteisiin pääsemistä tukee nämä 3 periaatetta, jotka näette tässä kuviossa. Niistä ensimmäinen on kumppanuus, joka itse asiassa rakentaa myös asiakasosallisuutta sillä tavalla, että me tarkoitetaan kumppanuudella sellaista kumppanuutta, jonka osapuolena on myös palvelun käyttäjät. Sitten toinen periaate on yhteistuotanto ja yhteisluominen, ja se ikään kuin luo ne rakenteet, käytännöt ja sen kulttuurin tälle toiminnalle. Ja sitten vielä 3. periaatteena tulosperusteisuus, millä me viitataan niin kuin niihin yhdessä tavoiteltaviin muutoksiin ja vaikutuksiin. Ja sitten niiden mittarina voisi sanoa, että toimii niin kuin se työkyvyn tuen palvelujen käyttäjän ja sitten yhteiskunnallinen hyöty. Ja taisin sanoakin jo tuossa aiemmin, että tosiaan nämä periaatteet meidän mielestä tukee myös ihan hyvin muiden ohjelmien tavoitteita. Toisin sanoen kukaan ei oikein toimijoista, kukaan ei oikein voi saavuttaa näitä tavoitteita yksin, mutta yhdessä me pystytään tekemään aika paljon.
Joo, tässä esityksessä tosiaan niin raapaisen nyt pintaa tästä aiheesta ja sitten keväällä käydään tarkemmin läpi tätä teemaa. No mitä tietoa me kerätään ja mistä, niin käytännössä niin tekonivelen sairaalassa kerätään todella paljon kliinistä dataa potilaista, lääkityksestä, eri perussairauksista, eri hoito toteutuneista hoidosta, mutta sen lisäksi me kerätään myös laboratoriotutkimuksen tuloksia, röntgenkuvantamisen tuloksia ja erilaisia tulosmuuttujia sitten tästä hoidon onnistumisesta, jossa on karkeita tulosmuuttujia, kuten mortaliteetti ja sitten myös nykyaikaisia tällaisia potilaslähtöisiä tulosmittareita, eli näitä niin sanottuja PROMEA, Patient Reported Outcome Measures, eli potilaan itse antavaa arvioita sitä hoidon vaikuttavuudesta. Ja se ehkä ratkaiseva askel tässä tapahtui tuossa muutama vuosi sitten, kun me lähdettiin yhteistyössä sitten yksityisen yrityksen Solidan kanssa rakentamaan tällaista tietoallasta. Ja täytyy sanoa, että totta kai se substanssiosaaminen on sairaalassa, se kaikki kliininen data on sairaalassa, mutta tällaisen modernin tietoaltaan rakentaminen ja hyödyntäminen, niin kyllä se tämmöistä julkisen sairaalan ja vahvan yksityisen IT-yrityksen osaamisen yhdistämistä kyllä vaatii ehdottomasti. No, me saatiin rakennettua tietoallas, ollaan oltu siihen erittäin tyytyväisiä ja tässä esityksessä mä vielä esittelen yhden konkreettisen esimerkin siitä, että mitä me on tehty sillä datalla ja tietoaltaan tiedolla yhdessä Solidan kanssa. Me rakennettiin tämmöinen Oravisioksi nimetty tietojärjestelmä, joka tarkoittaa käytännössä tällaista tekoälypohjaista ohjelmaa, jolla voidaan sitten reaaliaikaisesti potilaan tullessa leikkausarvioinnin arvioida se, että kuinka suuret riskit potilaalla on erilaisiin komplikaatioihin, eli toisinpäin käännettynä, kuinka suuri mahdollisuus on potilaan toipua ongelmitta sitä leikkauksesta ja saada hyötyjä. Tämän idean isä oli meidän entinen toimitusjohtaja Tarmo Martikainen, joka nykyään toimii Pirkanmaan sairaanhoitopiirin johtajana. Ja tavallaan tämä idea tuli vähän sieltä klassisesti laatikon ulkopuolelta, että täytyy sanoa, että itsekin vähän epäilevästi aluksi suhtauduin asiaan, että pystytäänkö me oikeasti rakentamaan meidän datalla tämmöinen aika vaativa ohjelma. Mutta sitten kun lähdettiin asiaa penkkomaan ja yhdessä Solidan kanssa sitä meidän dataa käymään läpi ja rakentamaan, niin todettiin, että kyllähän se onnistuu ja tulosta saatiin aikaiseksi. Käytännössä niin se lähtökohta tälle ohjelmistolle oli se, että kun me puhutaan potilaalle ennen tekonivelleikkausta sitä hoidosta, leikkauksesta, mitä siinä tapahtuu ja mikä sen leikkauksen tavoitteena on ja käydään sitten tietenkin myös riskit läpi, niin aika useinhan potilaat sitten kysyy, että kuinka suuri se hänen henkilökohtainen riskinsä on esimerkiksi infektiolle tai joutua uusintaleikkaukseen ja niin edespäin. Ja ennen tätä työkalun käyttöä niin on täytynyt puhua hyvin keskiarvoilla ja suurin piirtein, mitä se tarkoittaa, koska yksittäisen potilaan kohdalla niin on todellakin käytännössä mahdotonta sanoa, että mikä se hänen riskinsä on, ennen kuin me saatiin tämä datapohjainen sovellus käyttöön. Ja käytännössä tämä vaatii sen, että meillähän on osasta potilaista jopa 18 vuoden seurantadata, osasta tietenkin lyhyempi, mutta tämä data on siellä pohjana ja tuloksena tosiaan syntyi tämä maailman ensimmäinen CE-merkitty ohjelmistotyökalu näiden riskien arviointi, joka näkyy tuossa kuvassa olevan tietokoneen ruudulla. Solita on siis suomalainen IT-yritys, joka meillä tässä oli kumppanina, iso yritys ja käytännössä niin tässä on tavoitteena tunnistaa ne korkeariskiset potilaat ja sitten käydä potilaan kanssa läpi ne riskit ennen leikkausta. Ja erityisesti itselleni tässä koko ajan ollut se punainen lanka, että tämä on sellaista jaettua päätöksentekoa parhaimmillaan. Eli kun osa näistä tekonivelleikkaukseen liittyvistä riskeistä on hyvin vahvasti tämmöisiä muokattavissa olevia, kuten esimerkiksi sairaaloinen liikalihavuus tai huonossa hoitotasapainossa oleva diabetes, niin tässä käydään ikään kuin potilaan kanssa läpi se, mitä nämä riskit tarkoittaa ja onko niille jotain tehtävissä ja samalla yritetään sitouttaa se potilas siihen hoitoon, että tavoitteena on turvallinen leikkaus, jonka tuloksena potilas erittäin todennäköisesti saa hyvän avun siihen lonkka- tai polvivaivansa, mutta se
vaatii ennen leikkausta ehkä tiettyjen asioiden tekemistä. Ja kun potilas itsekin ymmärtää, että mitä kannattaa tehdä, niin useimmat potilaat siihen sitten kyllä sitoutuu hyvin. Ja tosiaan sinne yli 40 000 leikkauksen dataa syötettiin, ja käyn tämä nyt hyvin lyhyesti läpi tässä vaiheessa, voidaan sitten keväällä asiaa tarkastella tarkemmin, mutta käytännössä sieltä yli 800 muuttujaa katsottiin läpi, ja nämä päätetapahtumat sitten määriteltiin, mitkä meille on olennaisia, ja sitten tämmöistä nykyaikaista tekoälyalgoritmia käyttäen ensin opetettiin se data, ja sitten testattiin se tuoreella datalla, ja tässä screenissä sitten näkyy tavallaan se näkymä, mikä tulee sitten lääkärille tuolla vastaanotolla. Meidän tietojärjestelmissä itse asiassa lähes kaikki tiedot tulee automaattisesti napin painannuksella reaaliaikaisesti muista järjestelmistä, mihin ne on kehittynyt, yksi lääkitystiedot, laboratoriotutkimukset. Tähän pitää muutama kliininen tieto sitten ortopedin syöttää, ja sen jälkeen tuossa oikealla ruudussa näkyvä grafiikka on sitä, mitä sitten esitellään potilaalle, käännetään ruutuja, näytetään sitä yksilöllistä riskiä infektiolle tai uusintaleikkaukselle. Ja tässä on muutamalla eri tavalla pyritty konkretisoimaan se, että mitä se riski tarkoittaa. Että jos se riski on 6%, niin se jollekin ihmisille se, että se on, tarkoittaa, että yksi 16 ihmisestä joutuu uusintaleikkaukseen, niin se kertoo asiasta enemmän. Että tässä on vähän erilaista eri tavoilla pyritty sitä asiaa potilaalle ymmärrettävästi ilmaisemaan. Ja tietenkin ne algoritmit oli haastava kehittää, ja me haluttiin sitten varmistaa, että ne on tavallaan niin kuin, ne on oikeat, ne on hyvät, että tehtiin tämmöinen ulkoinen arviointi sitten, pyydettiin Joonas Ranstamilta, joka on tämmöinen ortopedisen biostatistiikan, ehkä sellainen kuru maailmanlaajuisesti, hän kävi ne läpi ja oli tyytyväinen niihin, ja sen lisäksi me on käyty läpi ulkoinen validaatio Göteborgissa sijaitsevan Sahlgrenska yliopistollisen sairaalan kanssa, eli he noin 10 000 leikkauksen aineistolla sitten testasi meidän algoritmit, ja voitiin todeta, että ne toimivat ruotsalaisessa potilasaineistossa hyvin. Ja nyt ihan ajankohtaisena juttuna ollaan aloittamassa pilotti käyttöä 9 eurooppalaisessa ortopedisessa sairaalassa Italiasta Britanniaan, ja siitä pidetään lähiaikoina koulutus. Ja jatkossa meillä on myös, joka on tärkeä näkökulma, tämä benchmarking, eli kun saadaan muita sairaaloita tähän mukaan, niin tällä pystytään tavallaan vakioimaan niitä riskejä ja vertailemaan sitten luotettavammin eri sairaaloiden tuloksia myös tekonivelen kirurgian osalta, ja toivottavasti päästään kotimaassa myös jossain vaiheessa tekemään tätä. Tässä hyvin pintapuolisesti raapastuna aihetta käydään sitten keväällä tarkemmin läpi ja muutenkin tuota meidän datan käyttöä ja hyödyntämistä johtamisessa. Tässä oli vain yksi esimerkki. Kiitos mielenkiinnosta. Eli toimin täällä Jyväskylän yliopistossa kyberturvallisuuden professorina ja sitten tutkinut myöskin juuri tähän kriittiseen infrastruktuuriin liittyviä haasteita ja muita, ja tämä on nyt sitten tietysti yksi osa sitä. Kyberrikollisuus, mikä myöskin sosiaali- ja terveydenhuoltoon paljon kohdistuu, niin se on valtava bisnes. Tässä on vähän tämmöinen provokatorinen kuva siitä, että kun katsotaan sitten suuria ekonomioita, niin suurimmat on USA ja Kiina, ja sitten onkin kyberrikollisuus. Ne vie 0,5% 2,5% BKT:stä. Rikollisille ja menetykset on 6 biljoonaa dollaria, eli 6000 miljardia. Kysymys ei ole ollenkaan pienestä bisneksestä, ja sen takia se on niin kamalan suosittua, koska se on siistiä sisätyötä. Siitä harvoin jää kiinni ja vielä harvemmin tuomitaan. Ja sitten näin valitettavasti terveydenhuolto on ollut viimeisen 10 vuotta kasvavan joka vuosi enemmän ja enemmän erilaisten kyberhyökkäysten kohteena. Tunnetuin on tuo Anthem sairausvakuutusyhtiö kohdistunut hyökkäys vuodelta 2015, jolloin vajaan 80 miljoonan asiakkaan tiedot joutuivat sitten hyökkäjien käsiin. Ja siellä meni sitten nimiä ja syntymäpäiviä, lääkäritodistuksia, sosiaaliturvatunnuksia, osoitteita. Eli kaikki käytännössä sen yhtiön yksilöistä asiakkaista olevat tiedot. Ihan tarkkoja potilastietoja ei, mutta lääkäritodistuksia kyllä.
ja kaikki oli sitten säilytetty salaamattomina. No, yrityksille aiheutui siitä vajaan 300 miljoonan dollarin menetykset oikeudenkäyntien kautta, järjestelmän parantamisen kautta ja myöskin periaatteessa sakkojen muodossa. Eli kysymys taloudellisesti oli Anttemille erittäin merkittävästä asiasta. 2018 Singaporesta päästiin käsiksi heidän, aika lähelle olevaan tämmöistä kantajärjestelmää. Ja siellä sitten muun muassa meni pääministerin terveystiedot. Tässä tullaan siihen kysymykseen juuri siitä, että tärkeitä henkilöiden tietojen säilyttäminen, koska ne kiinnostaa kansainvälisiä turvallisuuspalveluita, maiden poliittisen johdon terveystiedot. Yksi viimeisimmistä isoista oli tämä American Medical Collection Agency, jossa 21 miljoonan ihmisten tiedot meni hyökkääjälle, jossa lopputulos, tällä hetkellä on vielä kesken se selvitys kaikilta osin, mutta käytännössä AMCA on mennyt konkurssiin yksinkertaisesti. Se ei selvinnyt enää sitten niistä kustannuksista, joita korjaaminen ja tekeminen ja sakot ja muut mahdollisesti. Eli sillä ääripäässä tämmöisellä toimijalla, jonka tiedot viedään, on tämä suomalaisten tilasto noin jenkkeihin verrattuna on tietysti paljon lohdullisempi siitä, että meillä sitten pyörii noin tapausten vuosi suunnilleen, joista tämmöiset palveluistohyökkäykset, joita on tapahtunut esimerkiksi, kohdistunut esimerkiksi sitten Kelan kantapalveluihin, on ollut muutamia tässä taannoin, ja sitten näitä kehityshaittaohjelmia, jotka eivät ole perustuneet vähän vastaamontapaiseen keissiin, vaan siihen, että tiettyjä järjestelmiä sitten sairaalasta on kyetty saastuttamaan ja sitä kautta pyytämään sitten noita lunnaita. Vastaamon keissi tässä suhteessa Suomessa on uusi. Ensinnäkin se on tapahtunut usean vuoden aikana, tulee esille nyt, ja siinä todella on sitten ne potilastiedot vaarantuneet, joita myöskin sitten härskisti käytetään tähän tämän kiristyksen kohteen. Niin kuin oikeastaan tuossa Jenkki-kokonaisuudesta tuli esille, niin ne hyökkäysvektorit, joilla niihin tietoihin päästään käsiin, niin pääasiassa ne tapahtuu murtautumalla verkon kautta tiedostopalvelimeen. Tiedon kalastelu, että joku laskettu on enemmän kuin 100%, se johtuu siitä, että tietysti se hyökkäys monesti kohdistuu useammasta vektorista, josta yksi voi olla juuri tiedon kalastelu, jolla hankitaan esimerkiksi käyttäjätunnuksia ja salasanoja ja muilla, joilla sitten päästään tuonne tiedostopalvelimelle käsiksi. Osassa on käyttäjärjestelmän haavoittuvuudet. Sairaaloista valitettavasti löytyy tietojärjestelmiä, jotka ovat vanhentuneita, joita enää päivitetään, ja niissä olevia aukkoja hyväksi käytetään. Ehkä semmoinen tunnetuin päivittämättömyyden käyttö on tuo WannaCry-hyökkäys parin vuoden takaa, kolmen vuoden takaa, jossa nimenomaan Microsoft, joka luopui XP:n käytöstä, niin kaikki eivät sitä lopettaneet. Erityisesti juuri löytyy Iso-Britannian sairaaloista vain XP-järjestelmiä, kun niitä ei ollut päivitetty. Ja sitten löydettiin aukko. No, Microsoft suostui vielä tekemään siihen päivityksen maaliskuussa, mutta toukokuussa vielä ei ole sitä edes tehty, jolloin se aukko oli olemassa, sitä käytettiin hyväksi ja sitten oli ongelmia. Nämä muut hyökkäystavat ja itse haittaohjelmien päätyminen on kuitenkin aika vähäistä. Kun ajatellaan niitä viruksia ja matoja niin kuin suurimpana uhkaa, mutta suurin uhka on se, että tiedonkalasteluhyökkäyksillä hankitaan pääsy järjestelemään. Tutkimusten mukaan, että mitä niistä aiheutuu. 25% terveydenhuoltoalan yrityksistä menettää bisnestään siitä syystä, että niihin kohdistuu hyökkäys. Asiakkaat lähtee 20% tapauksia. 30% menettää sitä liikevaihtoa, että kun asiakkaat kerran lähtee liiketoimintamahdollisuudet pienenee, niin asia myöskin tietysti business vähentyy. No, pahimmillaan tietysti se potilaisten hoitoon, että jos järjestelmät ei siellä sairaalassa toimi, niin yksinkertaisesti sitten se potilaan hoitokin rupeaa kärsimään, jossa pahimmalla puhutaan sitten potilaiden
terveydestä ja hengestä. Ja ne kustannukset, mitä siitä aiheutuu, johtuu korvauksista. Että vastaamakin tapauksessa puhutaan aika isoista korvauksista, joita tuo GDPR:n perusteella on mahdollisuus viranomaisen päättää. Sakkoja. Tai korvaukset asiakkaille ja sakot sitten viranomaisille. Ja oikeuttakin käydään, niin siellä voi tulee kustannuksia, sitten toiminnan palauttaminen ja maineenhallinta. Että erityisesti sairaalahuollossa tai terveydenhuollossa, nämä kustannukset on normaalia suurempia kuin muualla, johtuen siitä sensitiivisyydestä, mikä liittyy sairaalaan, sairaalajärjestelmiin ja potilaisiin. Sairaaloissa erityisesti nämä toiminnan palautuskustannukset on suurempia. Mutta nyt yritän jotain positiivisuutta saada tähän loppuun siinä mielessä, että kyllä sote-alalle tietysti turvallisuutta voidaan rakentaa ja rakennetaan. Ja niin kuin näkyy, niin suomalainen tilanne näyttäytyy erityisen hyvältä. Osaamisesta on kysymys. Tietysti yliopistoihmisenä puhuu sen osaamisen puolesta siinä mielessä. He on esittänyt kysymyksen, että mitä jokaisen terveydenhuollon ammattilaisen tulee tiedättää kyberturvallisuudesta. Jotta jokaisen, joka siellä ja sen verran kun on itse päässyt hyvään hoitoon sairaaloissa, niin näkee siitä, että se tietotekniikka on jokaisen terveydenhuollon ammattilaisen työväline. Ja silloin pitää kysyä, mitä jokaisen pitää tietää. Tilannetietoisuus. Puhutaan siitä, että minkälainen tilannetietoisuus informaatioteknologian resursseista, laitteista, järjestelmistä sairaalassa on. Onko näkymä oikeasti siihen, että siihen omaan järjestelmäkokonaisuuteen, jossa on sekä perinteisiä ICT-laitteita, että näitä verkkoihin kytkettyjä terveydenhuoltoon ja sairaanhoitoon liittyviä laitteita. Sitten kokonaisvaltainen näkemys. Me ollaan rakentamassa tämmöistä kyberturvallisuuden kokonaisarkkitehtuuria, jotta me sitten ei katsottaisi jotain yhtä osaa vain tästä kyberturvallisuudesta, esimerkiksi sairaalasta, vaan sen kokonaisuudesta, josta on pyritty löytämään ne kaikki osa-alueet, koska se hyökkäjähän tulee sieltä läpi, joka on kaikkein heikoiten suojattu, eli sitä menee sitä parhaasta suojauksesta. Ja miten rakennetaan varautumisjärjestelmä, jossa pyritään riskejä hallitsemaan ja järjestelemään resilienssiä kasvattamaan. Sitten on vähän tuommoisen niin kuin sloganin tuohon laittanut siitä, että se kyberturvallisuuden rakentaminen on valinnanvaraista. Sosiaali- ja terveydenhuollossa on tiettyjä pakottavia ja uusiakin Euroopan unionin tasolla tehdään, jossa sitä regulaatiota lisätään kyberturvallisuuden huolehtimiseksi sosiaali- ja terveydenhuollon ympäristössä, mutta sinne jää paljon sitä valinnanvaraa ja tekemisen mahdollisuuksia. Mutta jälkien siivoaminen on kyllä sitten pakollista. Siinä kohtaa ei sitten auta sanoa, että ei ole rahaa eikä osaamista eikä kykyä, koska hoitamatta sitä voi jättää. Ja sen takia sitten siitä rakentamisesta pitäisi löytää kullekin organisaatiolle sopiva riskiperusteinen lähestymistapa. Kiitoksia tästä. Niin kuin sanoin, niin tämähän nyt oli vähän tietysti niitä kaameuksien kuvaamista, mutta keväällä on tarkoitus sitten vähän pureutua syvemmin näihin asioihin. Kiitoksia.